Kun täällä kuljetaan, joukkoon vahvaa kuulutaan. Ja halki suuren elämän, soimessa laulu syntymään. Älä nyt, Slowly, päätä jo! No hyvä on! Eikä! Tämä ei ole reilua! Sinä voitat aina! Isäntä, petkutatte jälleen! Petkutan vai? Kysymyshän on pelkästä matematiikasta. Montakos kuningasta pakassa onkaan? 5? Väärin meni taas. Minua kyllästyttää. Minä lähden ulos. En tykkää korttipeleistä. Kuten olin sanomassa, kuninkaita on 4 ja ne on jo pelattu. Samoin 4 S jää kuningattaret. Minulla on 2, sillä daaliin lienee 1 ja jäljelle jäänyt on pelattu. Tiedän siis olevani vahvoilla. En voi hävitä. Helppoa sanoisin. Tosi nastaa. Sinunhan pitäisi olla ammattipelaaja. Miksi me kaikki lähtisi Las Vegasiin? Pelattaisiin vähän kasinoissa. Ja Slowly pelaisi hedelmäpelejä. Kuulostaa minusta ihan hyvältä. Olisi vaihtelua. Las Vegas, herran tähden. Sen pahempaa ei ole. Sitä paitsi meillä on täällä töitä. Mikä hänelle nyt tuli? Aloittaako se jo kevätsiivousta? Ei varmaan. Tällä kertaa se vinksahti kunnolla. Paras katsoa hieman perään. Loni, lopeta heti paikalla. Mitä sinä oikein touhua? Sehän on käärme, niljakas ja iljettävä. Se on kiinalainen kyy. Ja voin vakuuttaa sinulle, että se pelkää enemmän sinunlaistasi korstoa kuin sinun kannattaa pelätä sitä. Kungfutse sanoo, että se jolla on keppi on vahvoilla. Mitä tuota? En muista hänen sanoneen tuollaista. Anteeksi vaan, herra Kung Fu King, mutta minä aina... Aivan niin, Slowly. Ja valitettavasti useimmat muutkin. He pitävät kaikkia käärmeitä vaarallisina, niljakkaina ja välittömästi tapettavina. Vanha puhuu viisaita. Kiitos. Me käärmeet ollaan heikoilla. Kaikki meitä vihaavat. Tämä on seuraava kohteenne. Matka on osittain koulutusta ja osittain osaksi henkilökohtainen palvelus minulle. Minkälainen palvelus? En ole yhtä nuori kuin ennen. Selkää on alkanut vihotella. Minulla on tuolla Euroopassa kollegan tapainen. Pistäytykää hänen luonaan. Hän valmistaa erityistä selkälääkettä. Hän on tekemisissä paljon myös käärmeiden kanssa. Hankaluuksia ylhäällä. Paras vähän vilkaista. Oi ei. Ei taas. Taas on muutto edessä. Ihan niin. Muutat minun luokse. Senkin niljakas matelijaa. Itse asiassa emme ole niljakkaita. Nahkamme on vain hyvin sileä. Taisin saada varsinaisen älykön. No ei se kylläkään tähän asiaan vaikuta. Ei yhtikäs mitään. Hienosti lennetty, Ajai. Nappisuunnistus. Nappisuunnistus.
Ehkä joku käsitteli luontoretkellä varomattomasti tulitikkuja. Ei. Minusta tuntuu, että puusto raivataan ja hävitetään tulevan rakennustyömaan tieltä. Kuka nyt tänne mitään rakentaisi? Ei merkkiäkään elämästä eikä siitä Baba Yaga olennosta. Vilkaiskaa vähän ympäristöä. Leput on vähän jalkoja, niin niitä särkee. Aloitetaan sitten tuolta. Annussa on mulla tässä jäte homeinen käristymässä. Kyynkieli ampiaisen pistin. Kyynkieli, aivan niin, melkein unohdin. Tärkein aineosa, mitenkäs minä nyt sillä lailla? Alahan tulla sieltä. Ei, älä päästä irti! Meidän pitää auttaa tuota käärmepoloa. Saattaa olla vaikka Kunfuksiuksen sukulainen. Älä hoppuile! Katso! Katso nyt, mitä meni tekemään! Se pääsi pakoon! Käitokseni on nyt pilalla! Älä sauhua, mutsi! Sen kun teet uuden sopan! Luulin, että ilahtuisit vierailusta. Mistä sinä tuollaista olet saanut päähäsi, nuori neiti? Tulet käymään vain silloin täällä minun luonani, kun tarvitset rahaa. Mutsi, älä nyt liioittele. Satuin olemaan kulmilla poikaystäväni kanssa. Se on täällä päin hommissa. Hommissa vai älä yritä? Koska sinun poikaystäväsi ovat alkaneet töitä tehdä? Äläs, mutsi, ala viisastella. Hän on itse asiassa erittäin tärkeä henkilö. Hän on herra Rataleonen, Ratkon pomon oikea käsi. Ja kattia kanssa. Seite pölkkömät! Bensakatoja piti vaan polttaa! Ei oo ollenkaan ainakaan musiikia. Niin vai? Eikä jouluna ollenkaan joulupukkia. Aha, sorry ykkönen. Homma pääsi hiukan karkkaamaan. Rela ykkönen, elät kauemmin! Mikä teitä siellä viivyttää? Minä odotan täällä ja... Ja eikä se tykkää odottamisesta, mennään! Pieniä teknisiä ongelmia, johtaja. Seuraava lintuparvi on siellä tuossa tuokissa. Alkavat lähestyä! Lentuen huomio, valmiina lähtöön! Kyllä, herra kapteeni! Lentuen koossa! Kelpomiininki! Hieno homma! Rosvoja suunnassa 3:00! Valmistautukaa, ilmatorjunta tulee! Ginger, kaanto vasempaan! Algi ja minä käännämme oikeaan! Selvä, kippari! Asia ymmärretty! Pahuksen linnu. Eikö ne osaa lentää suoraan? Ykkönen, tänne ja sassiin. Haluan tavata sinut. Eti. Anna tänne. Kylläpäs maistui. Näytti vähän siltä, että sinulle oli tulossa kuumat paikat. Ilman muuta. Oli täpärällä. Mitä se noita puuhailee? Näyttää tosi ilkeältä. Hän keittelee kasviuutteita ja lääkkeitä, vaikeuttaa kovasti meidän kyiden elämää. Miks et muuta muualle? No, se ei oikein käy Annan takia. Kuka Anna? Yksi kiva tyttö, ainakin minusta. Aa, nuori rakkaus. Eihän sitä ilman unelmia voi elää. Eikä sen noidan teitä käärmeitä tarvitse tappaa niitä rohtoja tehdäkseen. Ehkä se tekee hommasta omakohtaisempaa. Mitä ihmettä? Minä pidän kukista. Kuvittele, miten voisi käydä sille, josta en pidä. Ymmärrätkö, ykkönen? Kerron tilanteen vielä kerran. Moottoritiellä on 60 kilometrin välein Ratkon jakeluasema, ravintola, hotelli ja rahtiasema.
Tämä paikka on täsmälleen 60 kilometrin päässä edellisestä asemasta, enkä näe täällä mitään asemaa. Mutta pomo, se vanha noitaja ja myyjä, jos ei se halua rahaa ja jos se kuuntelin järkivuotta, niin mitä mä voin tehdä? Tuossa oli muutama jos liikaa, Ykkönen. Se on sinun ongelmasi. Haluan hänet ulos ja sillä selvää. Yritä pientä taivuttelua. Ymmärsitkö, mitä sanoin? Oletteko kunnossa, herra johtaja? Kiitos vain huomavaisuudesta, Ykkönen, mutta en ole kunnossa. Vastuu sinunlaistesi torvien miehittämän kansainvälisen liikennyksen johtamisesta on pilannut terveyteni sekä selkäni. Ala hoitaa hommaa. Paras, että täältä kuuluu hyviä uutisia ja pian. Ei huole häivää, herra johtaja, homma hallussa. Olen saluttanut sen ystävän. Meidän pitää kokeilla tätä omaan itsenne takia, herra Ykkönen. Aivan, mielenkiintoista jälkemakua. Varmaankin se vuohen pissa erinomaisen puhdistava vaikutus. Haisee kamalalta. Onko näistä liemistä apua? Totta kai ne auttavat. Kokeilisit nyt vain. Enkä. Tiedä, mistä ne on tehty. Vesiliskon hännistä, liskojen nahasta, puutarhan kompostista, hiiren papanoista. Ja kaikkein tärkeimpänä niistä kyyn myrkky. Olen huolissani sinusta ihan oikeesti. Etkö haluaisi pois täältä? Kuvittele joku pieni asunto merenrannalla Floridassa. Aivan. Meillä onkin ehdotus teille. 24, 25. Mitä sinä tuolla? Pumppaa, 26. Pumppaat mitä? Lihaksia, rakkoaivu, selkälihaksia. Elämä on liian lyhyt. Näyttää kamalan kovalta työltä. Ei tulosta ilman tuskaa. Hei, minnes matka, Anna? Tolleen pyntättynä. Ei minnekään. Ihan oikeesti. Ei se minusta siltä näytä. Taidat olla matkalla tapaamaan sitä kurjaa nelisilmästä olentoa Adamia. Ehkä pieni älykäs keskustelu ei välistä ole ollenkaan pahasta. Niin vai. Taidakin lähteä mukaan. Sehän käy verryttelystä, tajut sä? Mitenkäs asiat oikein sujuu? Ei suju. Eikö sä halua hienoa asuntoa Floridasta? Kyllä mä voisin se ottaa. Ota sinä nyt vaan siitä se liekinheittäjä ja pensakanisteri. Tänä iltana se tehdään. Nyt tuli sille noidalle lähtö. Aiotaanko se polttaa? Taloidiotien aista. Voipi olla, että puut mun tulevasta anopista. Vallan kamalata. En lennä enää ikinä. Oho. Ongelmia. Hei nelisilmä, etkö tiedä, että täällä noudatetaan sääntöjä? Puhutko minulle? Ei täällä muita käärmeitä näytä olevan. Säännöt kieltävät veljeilyn kaksijalkaisten tai muiden eläinten kanssa. Nämä ovat ystäviä. Ei se sinulle kuulu. Siitä ei ole kyse. Ne ovat kaikki ilkeitä ja vaarallisia niljakkaita. On kyse pelkältä hygieniasta. Sinun vai heidän? Minä toivoinkin sinun sanovan jotain tuollaista. Anna hänen olla senkin öykkäri. Aivan niin! Suosittelen, että päästät hänet! Näetkös tämän? Näyttää minusta kieleltä. Arvasit väärin. Se on suositus ja suosittelee, että häivytte täältä. Tämä on meidän välistä nelisilmä. Minä olen Adam. Hällä väliä. Mene sinne pysäyttämään ne! Pojat ovat poikia. Vain jos annat olla. Eihän sillä väliä. Tämän illan jälkeen me kaikki muutamme muualle. Miksi tämän illan? Kuulin rottien sanovan, että ne polttavat noidan talon. Sen jälkeen tulevat puskutraktorit ja se on meidän loppumme. Ei, jos se meistä riippuu. Sankarini. Osaapas olla. Ansaitsevat toisensa. Se Arni on tosi ilkeä. En haluaisi törmätä hänen pimeässä.
On estettävä rottia sytyttämästä taloa. Miten se tehdään? Sain Slowlyltä juuri idean, joka saattaisi toimia. En sitä noitaa kuitenkaan mielelläni pelasta. On tehtävä valinta. Paras huolehtia kodeistanne. Sovitaan jotakin Baba Jagan kanssa. Aivan. Jos onnistut tässä, Anni on historiaa ja sinä heilut kukkona tunkiolla. Ei oo kaatuna. Innekä liian mennyt. Onks mä Nostradamus vai? Ehkä on juhlimassa. Painokaa sisällä ja otakaa homma. Selkiskö? Selkis. No hyvä. Hei kundi, varokaa vähemmän näin käärme. Jehän pelkää enemmän meitä, eiks vaan ykkönen? Älä tuputa mulle tota maalaisjärteilyä. Totta kai ne pelkää meitä ja syystä. Mä oon aina pitänyt sua tosi urheena, ykkönen. Aikahan tuottiin paikalta. Suunnitelmasi toimi hienosti, Adam. Numela lienee nyt turvallista. No Einstein, mutta oon ajatellut. No niin, yrittää taas selvitä ilman työkaluja. Haluaisin tietää, kuka kuoli ja teki susta kunkun. Yritän parhaani kaikkien puolesta. Herää kysymys, riittääkö se? Ei ole vielä valitettu. Aivan, mutta entäs jatkossa? Entäs Baba Jaga? Ystäväni auttavat siinä asiassa. Tämäpä mukava yllätys. Eihän sitä joka päivä tapaa oikeaa lohikäärmettä. Paransit minun jalkani hienolla tavalla. Voisinko auttaa sinua jotenkin, Baba Jaga? Saisinko pari lohikäärmeen hammasta? No, tarvitsen niitä ehkä vielä. Kelpaisivatko varpaan kynnet tai pyrstösuomut? Kyllä. Täällä näyttää menevän tosi mukavasti. Soma mökki ja turmeltumaton maaseutu. Kyllä, melko mukavasti. Ehkä paremminkin. Ja kyykäärmeiden ansiosta. Aika ajatella heitä. Meidän on saatava joku sopimus välillenne. Seuraava. Ei tästä kannata nostaa sen suurempaa meteliä. Suostuin tähän, koska halusin. En tuon käskystä. Parhaansa tässä saa yrittää. Pitääkö se sinut aisoissa? Onkohan noilla ongelmia tunnepuolella? Siltä se vähän vaikuttaa. Jalat ovat hienossa kunnossa. Ja nyt kun sain isännän lääkkeetkin Baba Jagalta, lienee parasta lähteä heti takaisin. Kiivetkää kyytiin! Se siitä, Adam. Olet kukkona tunkiolla. Olette oikein mukavaa väkeä. Miten teillä on niin huono maine? Se kyllä juontaa juurensa pidemmältä ajalta. Kerrotut olkoon sinun elinpäiväsi alimpana eläinten joukossa maan päällä. Tomua pitää sinun täällä mielenä kaikkina elinpäivinäsi. Joten kun on jo alussa tuollainen maine, joutuu sitä väkisinkin heikoille. Paljon on vielä vaikeuksia voitettavana, mutta ehkä teidän ansiostanne tällä kertaa onnistumme. Minua vaivaa kovasti yksi asia koko tässä sopassa. Aikooko ratko noin vain alistua? Se on heidän ongelma. Yritättekö sanoa, ettei rakennustöitä ole vielä aloitettu ja että se vanhus on vielä siellä? Tuo oli tismalleen oikea arvio tilanteesta. Anna tänne. Jos täällä haluaa tehdä jotakin kunnolla, pitää tehdä se itse. Hae sinä limusiini. Sinä et sitten kolme hommissa ollutta. Ovat käveleviä kuolleita. Jos ei onni tästä käänny, on edessä tosi kovat paikat. Kansi saatella myönteisiä asioita. Älä nyt leikkiä laske. Nää on hirveen vakavia asioita. No tavattiinhan sitä vihdoinkin. Voi mies parkaa, tiedän miltä tuntuu. Tulkaahan tänne, niin tiedän mikä auttaa tuohon.
En mä mitään leikkiä laske, asiat on kurjasti. Rehellinenkin työ näyttää siedettävältä. Melkein. Mikäs sille tuli? Minnes matkapojat? Selvä. Ei kannata paeta. Auton! Pomo haluaa tavata. Teitä kaikkia. Käykää peremmälle. Tästä taitaa sittenkin tulla teille onnenpäivä. Jos kuulo pääsy Heikän tyykkönen. No kyllä, tämä salva se korjaa. Kiitos herra johtaja. Näin mainiosti en ole voinut aikoihin. Haluan onnitella sinua ykkönen kaukonäköisestä aloitteellisuudesta. Jos olisitte kuunnelleet minua, tällä paikalla olisi nyt huoltoasema. Eikä Euroopan lääkeyrttikeskus. Esittelen teille uuden liikekumppanini. Saisiko olla teetä? Ei, millään muotoa. Vastaan hänen tuotteittensa maailmanlaajuisesta markkinoinnista. Käytämme vain luonnonaineita. Ja ne tepsivät, sen tiedän. Entäs se ratkoasemajohtaja? Mitä siitä? Saavat ajaa 60 kilometriä pitemmälle, mikä merkitsee, että tarvitsevat enemmän bensaa, kun pääsevät sinne. Tässä pieni osoitus kiitollisuudestani. Mitä se tämä? Maatami papa balsami. Parantaa kaikki vaivat. Onneksi saatte ilmaisen näytteen. Markkinahinta on korkea. Erittäin korkea. Entä sisältö? Vähän sitä sun tätä pääasiassa kymyrkyä, vuohenpissaa, vesiliskon häntää, liskon nahkaa, kompostia, kissamiksiä, hovetta, mätämarsu, vanhoja kalvoja, oksennuspalloja, oi voi! Kerran niin mä eksyin, kauan harhailin, enää. Hei, olen Halli nimeltä Joel. Tarvitsen apuasi. Soita Slowlane kummilinjalle.